No moi ihmiset! Ei! No moi. Hai justiin puras pala meidän lautasta. Jep. Me ei olla vielä sillä täällä saarella, mutta ei olla. Me on kerätty täällä hirveästi tavaraa. Meillä on oikein kunnon ruoka-arkku. Me on vähän järjestelty täällä asioita. Mikä tuolla on? Paremmin. Lähemmä mutta tai aasi tai mikä toi? Siis tosi iso. Ei ollut ainakaan karhu, mutta näytti enemmän lehmälle tai sonnille. Lehmä tai härälle. Niin, siis mun oli tarkoitus aloittaa kuvaaminen vasta silloin, kun meillä on kaikki tarvikkeet kasassa ja ollaan valmiita menemään sinne saarelle uudestaan, mutta me törmättiin tämmöiseen isoon saareen. Ja karhutta, mikä tuo? Sitä mäkin mietin, mikä hän on. Mut se söpöläinen meni tänne johonkin. Missä niin, siis täällä oli joku söpöläinen, mistä Janski puhui, ja mä ajattelin, että mun on pakko aloittaa kuvaaminen välittömästi. Tuolla se pomppi, tuolla se pomppi. Tänne tuli, niin. Mitä sä selität? Täällä, orpo. Oh my god, onko söpö? Onko söpö? Meidän pitäisi tehdä se ase, jolla mä voin ampua tuohon meidän lautalle. Itse asiassa sä oot tehnyt semmosen jo. Niin on, mutta siitä puuttuu ne verkot. Pitäis tehdä nyt verkkoja. Mitä me tarvitaan verkkoihin? Ehkä justi nyt varmaan lankaa about. Nyt mennään takaisin tänne ja tutkitaan. Siis meillä on täällä nyt puuarkku, muoviarkku, sekalainen arkku, Toni pelaa Counter-Strikea, lisää arkkuja, lehtiä, köysiä, kiviä, kleitä ja tosiaan täällä on ruokaa ja mitähän muuta. Meillä on toinen tämmönen kynttiläpullo ja toinen tommonen ankka. Ja en muista se mitään ase muuta on täällä edes. Mutta tosiaan mä otin lapion mukaan, koska mä oon lukenut, että näiltä isolta saarilta voisi saada sitä dirttiä. Löytyisikö ja täältä mehiläisiäkin? Pitäisikö se webbi ottaa mukaan? Otetaan sekin mukaan. Joo, mulla on se tossa. Okei. Okay. Mutta nyt se ase, jolla pystyisi... Se ase on täällä. Okei, joo. Mulla on se. Joo. Miten nyt tää sitten toimii? Se vaatii verkko jotain ammuksia. Eli joo, no tarviiko se... Ei se varmaan collection nettiä tarvii. Tähän toi, pitääkö me löytää eka semmonen vai voi kohtia? Ei, meillä ei oo ehkä sen reseptiä. Näyttäis meiltä vähän silleen, ettei oo. Hetkinen, eihän tästä pidä... Ootas mä kokeilen laittaa tän tänne. Tänne. No. Joo, ei. Näkyykö se täällä? Ei. Eikö me saada sitä kyytiä? Mutta hei, keritsimet! Jos me yrittää... Joo! Meillä oli keritsimet, tai me pystytään tekemään keritsimet. Joo. Niin, tehdään semmoset... No, kiitäs lanka ja sillä langalla niin justiin verkkoja. Joo. Joo. Mutta nukutaan yöli. Joo. Ei vitsi. Tänään. Tää oli jännää. Mua hirveä nälkä. Apua, ruoka-arkku. Mitä mä haluan syödä? Tommosen. Mun oli tarkoitus just ruveta tekemään semmoista niinku kokkausasiajutskaa nimeltä kattila, mutta sitten törmättiin tähän saareen ja nyt olemme tässä pisteessä. Mulla jano. Noin ja... Eli keritsimet, mitä siihen tarvii? Metallingot, hinge, scrap. Meillä on kaikki tarvikkeet. Scrappia. Metallingot ja noin. Nyt mulla on nuo. Ja laitetaan turhat tavarat takaisin. Ja mennään leikkaamaan häneltä vähän villaa. Toivottavasti hän antaa meille kivasti villaa. Ei vitsi. Sehän oli niin söpö. Siellä se vaan pomppi menemään. Mikä se meni? Tuolla. Ahaa. Mä aika hakkaa tätä puuta ja katselen muutenkin tätä saarta sillä. Tule tänne. Tule tänne. Tai saako sit maitoa sangolla? Ehkä. Paikka. Tämä ei ainakaan vielä ole onnistunut tässä. Okay. Tässä asiassa. Mä
on paha fiilistä, tältä ei saa villaa. Okei. Okay. Mitäs toi iso kyrillä siellä toisella saa? Totta. Se voi kyllä ehkä tappaa meitä. Mennään katsomaan. Ja mikä hän on edes? Se mua vähän... Onko se semmonen niinku on Taimon ja Bumba, niin se toinen niistä? Bumba vai? Niin. Eihän Bumba voi olla. Ei Bumba on noin iso. Okei, se kyllä on noin iso. Toki se on vähän sen näköinen. Hän tulee mua kohti. Niin on ihan sarvi näköinen, joo. Ai ai. Joo, hän on uhka. Okei. Mutta... Kuole. Arvostaisin apua. Rip Bumba. Ei. Hän ne kuljettaa sua vaan. Joo, ei ole mukavaa. Noi. Anna nuolet. Joo, on se Bumba. Warhawk. Okei. Okay. Noin. Saitko se jotain muuta kuin lihaa siitä? Sain. Mitä? Ah, mä sain nahkaa kans. Oota hetki. Mistäs tää menee tonne? I? Hei Bumba! Oh! Hei vaan. Ei vitsi. Hän oli hieno. Rip Bumba. Nyt täällä arvoitti tehdä lisää sitä uskonsa. Ihan näin mieleen listalle kun laitetaan. Tutkitaas mitä muuta täältä saa. Nyt toi vuohi. Sille pitää selvittää mitä sille voi tehdä. Niin pitää. Selvitäpä sinä. No, otetaan ja puteta, joo. Tää on kyllä hieno, hieno saari. Janski sanoi ennen kuin me aloitettiin kuvausta, että, kuvaus, että mä kuulemma sanon kaikkia saaria hienoksi. Niinhän sä sanoit. Tää on oikeesti hieno. Mikä toi on? Ai se on vauks. Okei, never mind. Se näytti jotain. Raft. Raft Wiki. Vuohi, koat. Joo, mä just laitoin. Siihen voi laittaa name tagin. Okei, okay, mistä mä saan name tagi? Kysypä joku toinen kysymys. Mulla on punaisia marjoja. Mut joo. Me tarvitaan, sen saa kapturattua netlauncherilla ja me tarvitaan tota... täällä on joku... lintujakin, joita pystyy ottaa niille. Mut joo, netlauncheri siihen pitää käyttää. Okei, mä löysin toisen Bumban. Okei. Tää Bumba on vähän jumissa. Se juoksee paikallaan. Hei Bumba. Eli tää nyt me tarvitaan tohon meidän asteeseen vaan noita ammoi. Miten niitä saa tehtyä? Sitä mä en saanut selvitettyä. No, selvitäpä se. Mä en tiedä millä... Ehkä mun pitää vaan katsoa netlauncherin kiistä. Nimenomaan. Ei vitsi, mun akse hajosi. No, korjaa se. Tee uusi. Haluan vuohen. Haluan myös Bumban, mutta Bumba on uhka. Voisin mä käydä hakkaa kiveä jotain, että mä saan tehtyä sen. Okei. Leipä, uhka. Mitä mä teen näillä punaisia marjoilla? Nää ei ole myrkyllisiä. Craft Netlauncher ammo. Se on netkanister, sen tarvii explosive powderia ja rouppia stonee. Okei. Mistä me löytään explosive powderia? No muistan lukeneeni jotain siitä. Ja en muista mitä olen lukenut siitä, joten musta toi tosi paljon hyötyä. Eihän meillä sitten oo... Se on materiaali. Joo. Se saa explosive goosta. Mistä me explosive goota löytää? Se on seuraava kysymys. Se voi olla... smelteriin ja sitä saa kun tappaa poison buffereet. Eli... Okei. Semmosia myrkkykaloja. Joo, ja niitäkään mä en nähnyt.
Come on. Ja niitä löytää Large Islandeilta. No tää ja on Large Island. Olella... Niin, joo. Ja totta... Täällä niitä pitäis olla. Eli pitäisikö meidän mennä uimaan? Uimaan, joo. Tai siinä on näitä Large Islandin sisällä olevia mestoja. No se. Tota, missä meidän... Uimapas hetki. Missä meidän lautta on? Ah, siellä. Ei mitään. Onko siinä ankkuri muuten päällä? En tiedä, onko kuka laittaa. Tää on hyvä kysymys. Hai tuli ainakin mestoille. Moi hai. On siinä ankkuri päällä. Ai ai ai. Katsotaanko näistä... Ehkä mä ajattelen, ai, kun se iskee. Ei saa tehtyä mitään. Kiveä nytte huolella, mä teen ehkä kaksi kirvestä suoriltaan. Teepä kaksi kirvestä. Syökö se taas jotain? Joo, täällähän se ja söi pois. Voi voi. Okei. Okay. Taas nyt ensinnäkin tuo. Noin. Kastellaan sitä. Noin. Kerätään noin. Tuo. Istutaan tuo. Kastellaan sitäkin noin. Isketään nämä tänne. Otetaan vähän puuta jostain. Mä lähden selvittelemään niitä pallokaloja. Joo. Mä tuun kohta kans. Niin. Tää vaan saa mun inventoria vähän järjestykseen, niin joo. Mun on sen takia tässä projekti päällä. Noin. Ei niitä ainakaan tässä valtameressä näy, kun äkkiseltään uiskentelee, mutta... Okei. Okay. Mitähän ne on nää sisävedet, mitä tässä saaristossa? Mun mielestäni, jos mä nyt oon väärässä, niin kyllä... Mutta ainakin tuossa näkyy, että niitä on siihen valtamereskeen, eli tota... Joo, siis sitä meinasin sanoa, että kyllä mun käsittääkseni tuommoiset kalat on nimenomaan merikaloja. Joo. No. Ehkä se on niinku chanssi, että niitä tulee. Mm. Voi olla. Ja kyllä nyt varmaan spafnaa. Mut hyvä, että näitä lähtenyt isojakin saariin löytyy. Siis jep! Siis vuohi. Hei, kato vielä siitä vikistä, että miten saa villaa. Raft wool. Siitä voi tehdä näitä varusteita ja sitä saa laamalla, kun ottaa laamasta. Okei, toi ei ollut laama. Joo. Hei, eikö me nähty laama silloin joskus? Nähtiin jo. Joo. Nyt tiedetään sekin, että meidän pitää tulla saksata ennen. Kyllä. Okei, pufferfissi. Missä olet, puffer? Mä uiskentelen kanssa täällä. Joo, mä en uskintele vielä. Mä hakkaan nää puut täältä saarelta. Okei. Uiskentelen meessä. Ei vitsi, mä niin haluaisin tuon vuohen mukaan. Ei näinkö mä tuolla jotain? Ne on keltaisia, niin luulis nyt ainakin helpolla löytyä. Joo, mä näen meren pohjassa asioita. Ainakin okay. Kreitin. Jotain muuta rojua, mitä ei saa otettua. Okei. Okay. Noin. Mä en haluais uskoa, että se kovin kaukana on. Hei, mä näen pufferin! Näetkö? Missä sä oot? Näin. Varo sä täällä. Poisonaa. Joo. Täällä on missä? Vedessä. En tiedä miten kertoa missä. Lähellä lauttaa, kaukana lautasta. Suht lähellä lauttaa. Okei, mä tuun takaisin päin. Ei hai tulee. Joo, se hai on se ongelma. Pitäis tappaa se hai eka ja sitten bufferi. Joo. Sitten täällä on paljon puuta. Oi, täällä on laama. Ai ai ai. Laama! Ei vaan siis vuohi. Pomppi. Taas menemään.
Dalai Lama. Tules nyt. Mä uin lautalle. Joo, mä näen sut. Tai laudan. Ah, sä oot noin kaukana. Mitä ihmettä? Joo. Ai ai. Kuolen ihan just. En kuollu. Pakko syödä. Hyvä. Joo, siellä se oli semmonen keltainen pieni kala. Se ei ollut vielä niinku puffautuneena. Okei, okay, joo. Ehkä mä tapetan toi hai nyt ihan ensisilmäyksellä. Joo, mun on pakko generoida taas vähän elämää ensin. Hei, se hai kuoli. Hyvä. Okei, en generoi elämää. Yes. Noniin, tuu tänne päin. Tänne tuu. Tänne aika kaukana sitten, jos sä oot tänne. Joo. Joo, tuolla näkyy. Oi, joo. Voi voi. Tapetaan. Eli tässä voisi pysyä hetken, että nähdään. Vähän hauskan näköinen. Ai ai. Nyt se bufferoi. Oi oi, se lähettää myrkkyä. Oi, se räjähti. Joo, mut on bufferoitu. Mutkin on. Mä kuolen. Kuolin. Mä en tiedä, kuoleks mäkin? Ei. En kuollu. Vie mut kotiin. Vie mut kotiin, minä vien. Kiitos. Mitenköhän noin toimii? Saada hengiltä eikä räjähtymään. Eli tota... Niin. Tai itse silloin, kun se ei pufferoitu. Niin, mutta siis se... Vai tippuko on sit tavaraa? En tiedä. Okei. Mä pekään uimassa siellä äkkiä. Vain kuu tippui vain tuosta. Oikein räjähtää, kun on täällä kyllä näen yhtään mitään täällä vedetellä. Joo. Pitäisköhän se ottaa sitten jollain muulla asialla kiinni? No ei ainakaan sillä sun aseella. Niin. Mitäs on haavi? No mut ei kai siis, musta tuntuu, että pitää tappaa, mutta tota... Joo. En mä näe täällä maassa ainakaan, mutta toki täällä on pimeet. Niin... Pitäisikö nukkua? Joo. Voi vitsi. Ja joo, meillä on nykyään kaksi juomapulloa. Mä muistan, oliko jo viime jaksossa. Ei ollut muuta. Craft Puffer Fizz. How to kill. Siihen suositeltu metalspeari tai bovien tappamiseen. Bovi on kulma turvallisin. Okei. Neljä arrovi ottaa, niin se kuolee. Sen pitäisi kyllä siis... Mitä ihmettä? Ehkä me vaan feilattiin. Tota, tuus tänne mun luo. Eikö vaan, sä olit nukkumassa. Okei, nukutaan ensin. No, sä oot vähän sekas. Joo. Eli mulla on sulle lahja. Kiva. Ole hyvä. Kiitti. Mulla ei ole vielä itselleni sellaista, mutta I'm working on it. Ai, täällä on sun kuuta. Voi voi. Jos tää seaweedia, niin sitä me tarvittais.
uudestaan uiskentelemaan veessä. Se on ihan kohta kuollut tää hai. Ai se on saattaa siellä. Joo. Osuin kerran. Mä kuolen kyllä seuraavalla hittiin. Nosta noniin. Pasipautua. Joo. Mun vuoro pelastaa sut. No niin jo, kerrankin näin päin. Kohta kuolet säikin, me ollaan taas lähtöpistössä. Mulla on aika hyvä elämätilanne. Hyvä. Jokuhan siinä. Niin, hai, tule tänne. Mulla ei ole enää kovin hyvä elämäntilanne. Nyt se kuoli. Hyvä. Hyvin, mä nää hain sisukset. Noin. Sitten etsitään pufferfish. Puffer. Ehkä mä googlaan sen tappamisen. CSK-pu. Ei mikä? Mhm. Toivottavasti se ei ole silleen, että on niinku yksi pufferfish per saari. Vähän kuin olisi yksi näistä. Mutta ehkä sitä on ympärinsä täällä. Uiskennellaan vaan. Toivotaan. Seaweedia jos löydät, niin se olisi kivaa. Joo, totta. Löyty. Kö? Sitä ei saa räjäyttää, sen pitäisi jää kuolleena lillumaan vaan siihen. Okei, niin kuin... eli se pitää varmaan hakata sitä niin, kuin niin nopeasti, että se ei räjähtää. Luultavasti. Selvä. Ja sit niitä näkee meressä silleen, kun on näitä lauttoja. Joo. Niin tota, sinne meren pinnalle jää semmonen ruskee, tai siis semmonen vihreä sellainen lilluva vana. Okei. Vähän niinku öljy on. Se on niinku semmonen sen kalan värin. Okei, eli se varmaan näkee niinku täällä saaren vierelläkin niinku. Mitäs näkee? Selvä. Tää helpottaa asiaa. Paitsi en kyllä näe mitään ruskeaa avanaa. Eli joo, se ei saa räjähtää. Eli sun pitää hakata sitä kerran, uida pois. Sitten kun se menee taas pienemmäksi, hakata kerran, uida pois. Okei. Okay. Siksi bovit on parempia, mutta tota, se on vaan vähän kalliimpi metodi tappaa. Me ei osuta kuitenkaan. Joo. Mut joo. Tota... Nyt tarvitaan vaan toinen kala. No niin. Mutta missä on dirtti? Sitä mä en ole, mutta aika paljon uusia juttuja löytyy täältäkin. Mut ihan varalta uiskentelen täällä. Se oli puttiin päällikkö. Joo, ei mitään. Uiskentelen veessä. Nyt löytyy kopperi ainakin. Mä näen semmosen. Okei, missä? Mitenköhän mä tämän kertoisin? Näetkö sä sen? Mä näen sut. Kato oikealle. Lilluva vana, joo. Moi. En näe lilluvaa vanaa. Joo. Se on tässä suurin piirtein tässä kohtaa. Joo, niin näkyykin. Kauas pois. Ai, älä seuraa mua. Mä enkö osaa tähdätä tällä. Joo, en osannutkaan. Juokse pois. Älä häniä sitä. Ei! Mä en nähnyt sitä. Voi vildy. Anteeksi. Ei mitään. Tää on selvästi haastavaa saada näitä räjähteitä aikaan. Tähän on. Mutta nyt tiedetään, että niitä voi olla useampiakin täällä. Joo, eli yksi hakkaus. Hei, ja tässä on samassa kohtaa toinen. Okei, hyvä.
Mä oon pelannut, että se hai tulee kohta taas. Missä jo sama. Menee? Moi, tässä. Tuolla. Niin mä annan sun hoitaa tämä. Elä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 l
Ai. En ammu. Mä en osu siihen. Mä yritän. En osunut. En mäkään. Vähänkö me tuhlataan meidän nuolet? Mitä? Ai ei. Happee. Mä ehkä osuin. Ja osuit. Hyvin osuit. Se... Joo, niinpä osuinkin. Osuin. Ei tarvii enää montaa. Osuin taas. Estä. Jes, mä osuin. Hyvä. Hei, me varmaan... Se kuoli. Joo. Jes. Sitten otetaan tää sinne nuolis, mitä me ommuttiin tänne tyhjyyteen. Joo. Sinne villumaan vai tota. Mä näen kreitin täällä, niin yritän sä etsiä nuolet. No niin. En löydä, mutta en mä nyt paljon ampunut ohi. Muutaman kymmenen. Muutama kymmenen. Sitten explosive guuja. Mutta sun pitää resartsata se nyt varmaan ensin. Ei, se on samanlaista, se pitää laittaa uuniin. Okei. Okay. No niitä palloja. Voin mä sinne pallotkin koittaa resartsaa. Kato, että tuleeks niistä jotain, koska... No missä sä menet? Mä uiskentelen täällä vielä veessä, koska mä katsoin, että jossain kohtaa mä näin malmia tossa. Täälläkin on yksi, kato, pallokala. Okei, okay, tapetaan sekin. Takana itse asiassa. Okei, okay, ihan pieni hetki. Missä? Pieni hetki, mun pitää hengittää. Ai, moi. Hieno pää oli. Oli. Tapetaan sut siis. Mut ei se niin paha nyt ollutkaan, kun hiffasta järjestää. Ei ollutkaan. Joo, tää löytyy tosi hyvin kamaakina. Pitäis kyllä sukella olla tässä enemmän. Ne happisäilyt olis kivat kans. Mut nyt tietää niitä alueitakin vähän, et missä niitä. Joo. Tää oli erittäin hyödyllistä. Milloin sitä hiekkaa löytyis? Dirttiä. Niin. Niinhän mä sanoin. Aivan. Et vaan kuuntele mua. Tyypillinen mä. En ikinä. Kokeillaanko sä researcha? Nää sun marjas on tässä edelleen kiesiksi. Ai, anteeksi. Ota pois. Ei voi sitäkään. Nyt laitetaanpa se tohon sulatushymmeliin. Oota vaan, kun mä laitan sitä sulattumaan, niin räjähtää koko lautta. Aisos. Selvä uhka. Itse kun mä käytin melkein kaikki meidän niinku siiviidin tohon. Eiku ei täällä ole lisää. Eiku ne on ne ainoat mitä. No äkkiä, jos mä tuolta haetaan. Eikö tuollakin ollut ihan kivasti CVD? No kun en mä nähnyt semmoista poimittavaa versiota. Mm-hmm. Se ei oo vielä valmis. Okei. Okay. Mut sillä alaamalle pitää tehdä aitaus tänne. Totta! Mä otan tämän hoitooni. Tava. Miks mulla on vain kuuta täällä? 17. Ja CVD 4. Koska mä en keksinyt niille muita paikkoja. Nyt tarvittais taas lisää arvoa. Ai. No niin, korjataas nyt ensin. Jaha, mä tarvin muovia. Mitä me saadaan tuosta kuatista? Kuatista? Varmaan maitoa, en minä tiedä. Tästä se joku eläin, en minä tiedä. Tai sitten se on joku eläin. No eläinhän se kyllä on, mutta... Eläin se kyllä sattuneesta syystä on, mutta... Meillä vähän jo tilan puut täällä. Mä oonpa tehnyt pari chestia. Eikö sä vet kaikki meidän puut? No, sori. Ihme muija. No kun pitää tehdä aitaus. Joo. Jääkö sulle puu tästä aitausta varten? On mulla tässä vielä. Joo.
Ei nyt paljoa, mutta on kuitenkin. Jos mä teen 2 chestiä. Joo, pysyyköhän se niin kuin rope fencein sisällä? Pitäisi pysyä sen nimenomaan, joo. Joo, ainakin okay. Videos, minkä mä katson, niin on. Joo, nyt meillä on explosive powderia. Nyt mä heitän sen tänne. Researchattu. Mutta se jäi nyt pois. Se hävisi kokonaan. Niin, se häviää. Sitä mä sanoin. Me tarvitaan lisää. Niin tarvitaan. Mitähän muuta me voidaan nyt sitten tehdä? Tässä opetellaan nää, mitä me tuli uutta tänne. Nyt meillä on aitaus. Mä en vaan tiedä, miten tää... No ei tullut toi ammo tohon noin. Olisiko tähän pitää nyt tehdä joku portti ensin? Ehkä. Ois. Voi. Good healing salva. Nice. Lainaappa sun tuota asiaa. Mitä asiaa? Kirvestä. Hienot nuo räpylät sulla. Otetaan tuosta. Voiko siihen tehdä portin? Joo voi. Pieni hetki, mä tarvin nauloja. Mä löydän missä on naulat tuolla. Nautalauta. Nautalauta. Noin. No niin, sitten meillä ei olekaan enää kuin 38 puuta. Tyypillinen. Mitä ihmettä? What? Miksi mä en tiennyt tämmöstä? Ooo! Oh! Saanko nää alemmas vielä? Saa. Hyvä. Nice. Mä mennään yksi päivä tässä ajattelemaan ja kerrosin, kun näitä laadun boksejansa päällekkäin, mutta saahan ne. Joo, mä muistan. Jos laitetaan tähän ylimpään kaikki työkalut. Joo, ootas hetki, mä siirrän tätä vielä vähän kulmempaa. Okei. Okay. Älä laita vielä mitään. Nyt se on samalla tasolla kuin toi aiempikin. No, ja tätäkin... Ei ole samalla tasolla. No ei ole, vähän ylimmin. No niin, mä laitan mun työkaluja sinne. Okei, mutta eiköhän tää ollut tarpeeksi tähän jaksolle. Kiitos, että katsoitte. Nähdään taas, se olisi. Moi moi! Hei hei!